Kiinnostaako muut naiset? Ei. Juominen? Ei. Jos kiinnostaa dokaaminen, niin me voidaan aina juoda viiniä ollaksessa vähän sivistyneemmin. Kerropa, miksi katosit 2 karsiinkuskallia? Sen takia, koska me tapeltiin ihan turhista asioista. Eikä tapeltu. Okei. No sun mielestä ne ei ole turhia asioita, mutta mun mielestä no. Jos ne on turhia asioita, niin sen takia sä katoat vai 8 viikoksi? Mm. Eikö se ole turhaa nimenomaan, että sä katoat 8 viikoksi? Ei, mulla on mikään. Jos on sun luonteenpiirre, niin sit sille ei maha mitään, koska jos koiralla on esimerkiksi luonne vika, niin sitä ei pysty muuttaa. Mutta kun sä oot luvannut sen pastorin edessä, joka vihkii meidät 26. helmikuuta 2011, meidät vihittiin jääkirkossa Lapissa, ja sä oot pastorille sen luvannut sen sun omalle isoveljelle, joka itkemen häissä, isoveljen Mikko Länsman, Annikki Länsman, kaikille olet luvannut, mun vanhemmille, kaikille, että sä oot katoa, niin miksi sinä teet sitä edelleen? Mä haluaisin miehen, joka on mies, jolla on selkärankaa, joka menee mun kanssa oikeasti naimisiin sydämestä, joka hankkii mun kanssa lapsia ja perheen. Okei. Kiitos. On ollut sellaisia keikkoja, missä esimerkiksi meillä on ollut hirveä riita Arton kanssa just ennen keikkaa. Ja jossain takahuoneessa ihan järjettömät tappelut tai jossain hotellihuoneessa. Ja sitten mä oon mennyt lavalle hirveän vihasena. Ja sitten mä oon niinku siihen mun vihaan niinku juonut alkoholia liikaa. Ja sitten mulla on tullut sellainen raivo päälle, että mä oon vetänyt sen keikan niinku jotenkin. Että mä oon selittänyt sellaisia asioita, mitä ei olisi pitänyt sanoa. Se kuulostaa niin kuin se olisi äitien äiti. Ja sit se on pahinta. Kuvittele sitä, että ihminen haluaa omistaa sellaista, mitä se ei voi. Okei, kultaa voi omistaa. Et sitä voi omistaa, että ihmissä et voi omistaa, niin kuin toi sika tekee. Narsisti, mikä narsisti? Vaikka tunteet kuumenevatkin, show must go on, ja seuraavaksi Johanna seurueineen matkustaa länsirannikolle. Kilometrien taittuessa Johannalla on aikaa muistella kuluneen kevään tapahtumia, kuten rakkauslomaa Karibian tropiikissa. Siis mä olin Arton kanssa häämatkalla. Ja Arto, mut ensin sain Vartsaarella, mikä on mieletön luksuskohde. Arto ei tajunnut mitään, se luuli, että me ollaan Pohjois-Norjassa vuorten perusteella. Arto hävisi saarella ja mä en tiennyt yhtään, missä tämä mies mahtaa olla. Ja siis ihmiset ei voinut uskoa, kun mä niin kun näiden jenkkiläisten ja muiden hollantilaisten ja näiden ihmisten kanssa puhuin, jotka siellä asuu, niin että miten tämä on mahdollista. This is honeymoon and I don't know where my husband is. No ei siinä mitään, mä tein tästä lohtushoppailua, mutta siis vitsi mua ajasti ihan suoraan sattua. Mä ostin tämmöisen teepaidan. Missä on oikeasti tosi hyvä teksti. Julia oli päällä tää, kun me tultiin keikalle. Niin se lukee mental anxiety, mental breakdown, menstrual cramps, menopause. Did you ever notice how all of our problems begin with men? Saint Martin. Tää on tässä toiselta saarelta. Siis tää on tosi hauska, tää on englanninkielinen vitsi, että tätä voisi suomeksi kääntää. Ja siis täytyy olla tälleen, että miksi miehet aiheuttavat kaiken tämän, mutta siis välillä oikeasti aiheuttaa. Mä näin siellä väkijoukon keskellä sitten siinä rannalla, kun mä istuin, niin siellä Arto käveli panamahattu päässä ja punainen Karibian paita päällä, niin kuin Hannibal Lecter suoraista ja uhrilampaista. Ja mä sanoin sitten näille henkilöille, näille, jotka näitä hiuksia laittaa, että there is he. Kohta alkaa. Show täällä Vaasassa. Ja nyt mennään meidän huoneeseen. Jossa mä oon epävalmis, mun lämpöruulat ja Julia on upean näköisenä. Mä tykkään Julian tästä Marilyn Monroe-tyylistä ja siis niin kun
Myös mä inhoan näitä kommentteja, että värjät jää tukka ruskeaksi tai punaiseksi tai värjää tukka, johon niin kuin Julia kysynyt mut mielipide, blondi sen olla pitää. Julia tapauksessa riippuu naisesta. Joillekin sopii brunetti paremmin kuin blondi. Julialle sopii ehdottomasti paremmin blondi. Ja Johannalla kävi sama idea mielessä kuin mulla, että pitäisikö niinku kokeilla niinku repästä ja värätä tukka punaiseksi. Ei. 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 Ja siis olen ammattimeikkaa ja Ritva Norris Cosmetics koulun käynyt. Mä Joe Blasco, siis Joe Blasco konsulentti. Siinä on mun virallinen ammatti, kun ihmiset aina miettii tätä mun ammattia. Ja kirjoitin oikeasti 4 laudaturia, mutta ylioppilaslautakunta pudotti ne eksimiaan. Mutta jos jollain ihmisellä on tai tietoa yhtään mistään, niin eksimia ei todellakaan myöskään mikään huono arvosana. Ja siis hermot menee, koska se mun eksä lähettelee mulle jotain ihan sairaita viestejä. Ja siis mua niinku ärsyttää se, että mua kutsutaan narsistiksi, kun tällä on toinen ihminen, joka on narsisti, ja se ei todellakaan minä. Että ei ole huono omatunto senkään. Itse asiassa mulla ei ole huono omatunto minkäänkaan. Ja mun ex-miehet, eräs mies, joka on mulle 10 vuotta, yrittää edelleen syyllistää mua. Että minä olin se, joka pilasi kaiken ja minä olin se, joka teki sitä ja tätä ja kaikkea. Se on turha mennä sellaisen. Älkää naiset varsinkaan. Naiset tai miehet, mutta älkää menkö siihen ansaan. Enemmän naiset. Koska naiset on niitä, jotka syyllistetään, niin älkää menkö siihen ansaan. Et jos mies hakkaa teitä tai tulee vaikka raiskatuksi tai jotain, niin se on teidän vika. Se ei ole ikinä naisen vika. Niin. Johannan ja Arton yhteiselo on alusta alkaen ollut karikkoista. Mustasukkaisuuskohtaukset, Arton epämääräiset kotiintuloajat sekä Johannan kipakka luonne ovat ajaneet pariskunnan setvimään sotkuisia välejään aika ajoin sanan säilääkin voimakkaammin asein. Mä olin nukkumas, meillä oli bileet, se oli aamu yötä joskus 4 aikaa ja mä olin mennyt nukkumaan jo ja sit jossain vaiheessa Johanna tuli sit sinne huoneeseen, rupes repii mua sit siellä. Et se hyökkäs, se hyppäsi sängystä, se hyökkäs ihan suoraan mun kimppuun. Mä en koskaan lyönyt Johannaa, vaikka Johanna väittää, että mä löin. Sitä ei koskaan tapahtunut, koska Johannalle ei ollut minkään näköisiä jälkiä kasvoissa eikä missään muuallakaan. Eli mä en koskenut millään tavalla Johannaa. Mä muistan sen, että Arto alkoi uhkailemaan mun äitiä. Mun äiti seisoi siinä portaissa, niin Arto alkoi uhkailemaan mun äitiä, että hän kutsui poliisit paikalle. Ja niin kuin se, mikä tässä on kaikkein naurettavinta, että Arto aika monta kertaa uhkailu sillä, että hän kutsuu poliisit paikalle, vaikka Arto itse on se, joka käy mun kimppuun ja alkaa puristaa mua. Ja sen jälkeen uhkaa, että hän kutsuu poliisit paikalle, että mä oon se, joka viedään putkaan. Mähän lähdin sieltä sen jälkeen, kun mä sain vaatteeni päälle ja mä olin varmaan viikon kadoksissa, että tää niistä katoamisista, eli näitä sattuu melko useasti. Mä oon rakastanut Artoa. Ja se on ihan hirveet nähdä, että kuinka ihminen, ketä sä rakastat, kohtelee sua tuolla tavalla. Ja monet ihmiset, jotka saa kokea väkivaltaa, niin ne kieltää sen. Että sitä ei uskalleta myöntää. Ja mäkin olen halunnut ne unohtaa. Ja sit alkaa syyllistää itteensä. Että mä olen jotenkin ajatellut, että se on mun vika tai mä ansaitsen sen, että se kuristaa mua. Siinä tapahtui sellaisia juttuja, että mä jotenkin koin ne anteeksi antamattomana, että on olemassa, että anteeksi annollahan on rajansa, että on olemassa sellaisia asioita, että tavallaan, että jos joku luottamus petetään tarpeeksi monta kertaa vaikka ja kunnolla, niin sitten sen voi kokea tai niin kokea helposti asian, että siitä ei pystykään sitten enää jatkamaan. Sellaista se on, kun jostain, sillähän ihmiset käyttäytyy, että jos sä jäät kiinni väkivallasta pettämisestä, jostain sillä lähdetään karkuun. Tai sitten olla lisäväkivaltaisia tai ihan mitä vaan. Siis on ihan puolustautumisreaktio. Mutta eipä tässä. Pitää päästä semmoisista ihmisistä, jotka tuottaa huonoa oloa, niin pitää päästä eroon. Ne jatkaa elämää. Nyt on ihan selkeä niin kuin hetero mies kyseessä, niin kuin näette. Eikä mikään marakatti. Nyt on tosi aappinen mies. Kyllä, edellä korillaan milloin.